Hei ja tervetuloa katsomaan tätä videota suomen kielestä urataitona. Tämän videon pääkieli on suomi, mutta sinä näet englantia näillä dioilla. Uraohjaajana ja suomen kielen opettajana minä keskustelen usein suomen kielen oppimisesta ja sen tärkeydestä urataitona sekä ohjausasiakkaiden että opiskelijoiden kanssa. Nyt haluaisin puhua vähän kaikkein tavallisimmista aiheista. Okei, tarvitsetko sinä suomen kieltä, jos sinun työpaikka palkkasi sinut suoraan sinun kotimaasta, etkä sinä tarvitse suomea sinun työssä? Tai tulit Suomeen opiskelemaan korkeakoulututkintoa, eikä opiskelukieli ole suomi, ja sitten sinä aiot lähteä pois. Mutta asiat voivat aina muuttua. Suomen kieli voi olla sinun tärkeä urataito, koska asiat muuttuvat elämässä. Entä jos haluat löytää Suomesta töitä opiskelun jälkeen? Tai tarvitset uuden työpaikan Suomesta? Suomen kielen osaaminen lisää ja laajentaa sinun mahdollisuuksia ja valinnanvaraa huomattavasti. On todennäköisempää päästä työhön, joka vastaa sinun koulutustasoa, jos osaat suomen kieltä. Myöhemmin suomen kielen taito antaa sinulle laajemmat mahdollisuudet esimerkiksi urakehitykseen, tehtäviin, projekteihin, ylennyksiin ja asiakkaiden saamiseen Suomessa. Myös kielivalinnan sosiaalinen puoli on tärkeä. Et varmaankaan halua rajoittaa sinun sosiaalisia suhteita töissä ja elämässä vain ihmisiin, jotka voivat ja haluavat aina puhua sinun kanssasi jotain muuta kieltä kuin suomea. Ja sitten jokapäiväisessä arkielämässä. Onko okei, jos sinua ei aina kutsuta mukaan paikkoihin ja tapahtumiin, koska ne ovat suomeksi? Tai koska ihmiset eivät aina halua puhua jotain muuta kieltä koko ajan? Okei, mutta kielen oppiminen vie aikaa, joten miten minä voin mennä kouluun opiskelemaan suomen kieltä niin pitkäksi ajaksi, kun minun täytyy kuitenkin tehdä työtä, että minä voin pitää minun urani, ammattini ja tuloni? Mutta tapahtuuko kielen oppiminen vain koulussa? Voiko uran ja kielen oppimisen yhdistää? Ja voisiko olla itse asiassa parempikin yhdistää ne? Jos olet alkeistasolla, on varmaan hyödyllistä sinulle, jos menet kouluun, esimerkiksi kotoutumiskoulutukseen, ja opit kieltä siellä. Mutta jonkin ajan päästä on ehkä parempi jättää kokopäiväinen kielen opiskelu ja edistää myös muita asioita elämässä, esimerkiksi työelämää. Tärkeitä kysymyksiä. Mitä sinä ajattelet? Miten kieltä opitaan? Missä oppiminen tapahtuu? Ja
tuleeko se valmiiksi jossain vaiheessa. On ehkä hyvä idea jatkaa kielitaidon kehittämistä matkan varrella tekemällä vaihtelevia asioita. Miten olisi iltakurssi silloin tällöin, ihan vain harrastuksena, vaikkapa pieni kurssi kerran vuodessa tai isompi kurssi harvemmin? Iltakurssit voivat väsyttää, jos niitä ottaa jatkuvasti. Mistä sinä nautit? Tykkäätkö tavata ystäviä kahvin ääressä tai ehkä oluttuopin ääressä? Tykkäätkö katsoa elokuvia tai TV-sarjoja tai kuunnella musiikkia? Tykkäätkö lukea kirjoja tai uutisia? Tai laulaa kuorossa, tehdä keramiikka-astioita tai laittaa ruokaa? Voitko käyttää suomea asioihin, joista sinä pidät? Katso uutiset selkosuomeksi tai kysy sinun lähikirjastosta selkokirjoja. Tai katso, mitä sinun paikallinen työväenopisto tai kansanopisto tarjoaa. Muuten niin suomalaisetkin tekevät. Miten olisi pieni avoimen yliopiston kurssi sinun omalta erityisalaltasi? Ehkä jotain perusasiaa, joka on sinulle jo tuttua. Ei sisällön, vaan kielen takia. Voi olla helpompaa oppia kieltä, jos asian sisältö on sinulle jo tuttua. Joten kokeile perus- ja johdantokursseja suomeksi ja opi sinun oman erityisalan suomea. Onko tämän videon kieli täydellistä? No enpä usko. Kyseessä on minun vieraskieleni, jota minä käytän joihinkin ammatillisiin tarkoituksiin, vaikka se on vaikeaa ja minä teen virheitä. Olen myös vähän hidas englanniksi. Erityisesti minun urani alussa oli aika vaikeaa käyttää englantia. Minä myönnän, että olen aina vähän epävarma, kun käytän englantia julkisesti, puhumattakaan videon tekemisestä. Mutta se on tärkeä urataito minun erityisalallani, joten yritän päästä tämän tunteen yli joka kerran. Tietysti voisin pyytää jotakuta tarkastamaan kielen, mutta se ei ole aina mahdollista. Ja onko se aina tarpeellistakaan? Voimmeko me vain sanoa, että tämä ei ole minun äidinkieleni, joten sen ei tarvitse olla natiivinomaista eikä virheetöntä. Ja että se on ihan hyvä niin, eikä sitä tarvitse pahoitella. Ja nyt sovelletaanpa tätä samaa ajatusta sinun suomen kielen taitoosi. Eikä ole väliä, osaatko sinä tällä hetkellä paljon tai vähän suomea. No niin, meidän kielitaitomme eivät siis koskaan tule valmiiksi ja hoidetuiksi. Joten ehkä on parempi alkaa käyttää kieltä tässä ja nyt, eikä ole väliä sillä, kuinka hyvin sinä osaat kieltä tähän mennessä. Kokeile fleksikielisyyttä. Mitä on fleksikielisyys? Käytä suomen kieltä niin paljon kuin mahdollista kaikissa tilanteissa, myös työ- ja ammatillisissa tarkoituksissa, mutta vaihda kieltä, kun se on tarpeen. Eli mitä osaat sanoa tänään?
Osaatko sanoa moi ja kiitos? Hyvä alku. Osaatko sanoa jo enemmän tai ehkä paljon enemmän? Hienoa, jatka samaan malliin. Fleksikielinen henkilö ei käytä vain yhtä kieltä. Fleksikielisyys tarkoittaa kykyä käyttää useita kieliä tietoisesti ja itsevarmasti. Fleksikielinen henkilö kestää sen, että hän tekee virheitä puhuessaan, eikä häntä haittaa, että joku toinen osaa kieltä paremmin ja että joku toinen osaisi myös sanoa asiat paremmin sillä kielellä. Eli kyseessä on pitkälti psykologia. Kielen oppimisessa on kyse siitä, että sinä astut pois sinun mukavuusalueelta monta kertaa päivässä. Voit aloittaa tekemällä pieniä tarkastuksia sinun arkielämässä. Annatko sinä suomen kielelle mahdollisuuden? Sanotaan vaikka, että sinun täytyy tarkastaa, onko tässä maidossa laktoosia. Alatko lukea suomenkielistä tekstiä? Vai etsitkö, kunnes löydät jotain muuta kieltä? Mutta palaatko sen jälkeen lukemaan suomenkielistä tekstiä? Entä jos satut seisomaan tämän kyltin vieressä odottamassa sinun ystävää? Luetko sinä kyltin? Luetko sen, vaikka et ymmärtäisi sitä? Pienillä valinnoilla on merkitystä. Todennäköisesti sinun täytyy valita monta kertaa päivässä. Käytätkö sinä suomea vai et? Huomaatko sinä nuo tilanteet? Pitkän ajan kuluessa nuo näennäisesti pienet valinnat merkitsevät paljon. Ja monesti kyse on valinnasta haastavan ja mukavan välillä. Fleksikielisyyden ajatus voi auttaa sinua helpottamaan epämukavaa tunnetta, koska silloin sinä voit vaihtaa kieltä tarpeen mukaan, eikä sen tarvitse olla joko tai päätös. Kerro muillekin. Kerro sinun kollegoille ja muille ihmisille, että sinä yrität lisätä suomen kielen määrää, jota sinä käytät, ja siksi vaihtelet kieltä. Rohkaise heitä vastaamaan sinulle aina ensin suomeksi. Tee urasuunnitelmia. Millaista työtä sinä teet, kun kehität sinun suomen kielen taitoa? Mitä muuta sinä teet yhteiskunnassa ja elämässä? Voiko koulutus auttaa sinua sekä sinun ammatillisessa kehityksessä että kielen oppimisessa? Millaista työtä sinä teet, kun olet oppinut jonkin verran suomea ja kun olet oppinut paljon suomea? Kuvittele sinun ura-askelia. Millaisia ne voisivat olla?